Mä teen markkinointia yhdelle yksityisyrittäjälle ja ollaan ruvettu postaamaan someen videoita. Ja hänelle tulikin nyt sitten tällainen maili, jossa väitettiin, että jossain meidän videossa on käytetty aika tunnetun laulajan biisiä, jota me siis ei olla käytetty. Me ihan yritettiin etsiä sitä, että mikä tämä on. Mutta tässä uhkaillaan siis 50 000 uhkasakolla. Eli laulu pitäisi poistaa tai sitten maksaa. Eli jos sä haluat selvittää, että mikä tämä maili on, onko se huijausyritys, niin mene Gmailissa tonne Show Originaliin, eli 3 pistettä ja sitten sieltä valikosta löytyy Show Original. Ja nämä on siis otsikkotiedot, joista selviää se, että missä tuo maili on kiertänyt tai mistä se tulee ja IP-osoitteet ynnä muut, jotka IT-ammattilaiset tai sitten tekoäly voi selvittää. Eli sitten kun olet päässyt tuohon taustakoodin käsiksi ja olet saanut sen auki, niin ota sieltä kopiointikomennolla tuo koko tekstirimpsu, ihan kaikki se sisältö ja kopioi se. Ja Macissähän se on Command C tai Windowsissa Ctrl C. Sitten voit avata tekoälyn, ChatGPT, mulla on tässä Gemini ja sieltä kysytään sitten, että onko tämä viesti sinun mielestä spämmiä tai roskapostia tai huijaus. Ja sittenhän se sieltä jotakin kertoo meille. Ensin tuohon liimataan sitten se teksti, mikä äsken kopioitiin, eli Ctrl V tai Command V. Ja sieltähän se vastaus tulee niin kuin apteekin hyllyltä konsanaan. Ja sittenhän me nähdään tässä, eli tämähän on huijausyritys. Eli ensimmäinen indikaattorihan tuo, että siellä on Gmail-osoite lähettäjänä, eli kannattaa nyt aina tarkistaa ensimmäiseksi se, että kuka siellä on lähettäjänä tai minkälainen sähköposti. Ja sitten tässä on väärä asianajotoimisto, eli tässä oli 2 asianajotoimistoa sotkettu samaan mailiin, että tällaiselle ei yleensä ole mitään syytä, että miksi näin tehtäisiin. Ja sitten siinä on muutakin, joka tekoäly kertoo sen kyllä sitten. Eipä muuta tällä kertaa. Kiva kun katsoit. Toivottavasti tästä oli hyötyä.